Hei viljelijä, suunnitteletko biokaasulaitosta maatilallesi? Kun haluat selvittää, onko biokaasulaitosinvestointi kannattava maatilallesi, me autamme sinua. Envitec Poliksella on pitkäaikainen kokemus biokaasulaitoksista ja niiden vaikutuksista tilan toimintaan ja talouteen. Tunnemme hyvin eri laitostoimittajat ja niiden teknologiat, jolla varmistamme juuri sinun syötteellesi sopivan ratkaisun. Autamme sinua koko prosessin ajan, suunnitelmasta investointipäätökseen ja laitoksen käyttöönottoon saakka. Kun haluat parantaa tilasi, omavaraisuutta ja kannattavuutta, kysy meiltä biokaasustartista ja lue asiasta lisää envitecpolis.fi.